Moi vaan taas sinne kaikille. Tänään me pelataan vähän World of Tanksia. Ja mulla on aika yksinkertainen talli. No, tässä on vielä tämmönen. No kumminkin. Tämä. AMS-12 kohto. Ei enää paljon tarvii expaa tähän. Ja T15. Te saatte ihan päättää millä te haluatte mä pelaan. Sori, mä oon kipeä. Alekto. Mä yritän saada tätä AT-linjaa, mutta se on jäänyt vähän kesken. Sitten M3 Lee. IS, jolla äsken vedin Battlen. T14. Ja SU-100. Ja musta tuntuu, että mä haluan mennä Battleen IS. Näin. Joo. Yeah. Mulle ei tosin jostain syystä toimi noin paskat. Ihan sama. Joo, eli tää on nyt eka osa mun kanavalle tätä. Näittekö tuonne, että mun tankki oli väärin päin tuossa alussa? Mitä mä näin? Se oli tyhmän näköinen. Minnes päin voitais lähteä? Lähetään. No voin näyttää, olin silleen jo näyttänyt. Lähetään tonne tornille. Joku pelaa tälleen, jos vähän tyhmän näköinen. Mä pelaan normaalisti tälleen. Tai tälleen. Joku pelaa varmaan näin. Putkinäkö? Sitten sieltä yrittää joku VK tulla läpi. Onko se siellä? Paskat. Sanokaa mitä linjaa mä alan kehittää. Ja mä voin sanoa, että tätä niinku J-Pantheri eteenpäin niin en jaksa. Siis se JG Panther on ihan perseestä. Ja sit mä voin pelaa, jos te haluatte, niin Black Princellä. Et mun kaverin accountilla on Black Prince ja mä saan pelaa sillä. Joten niin. Tää on ihan melkein stokki siis. Ja mun kanssa saa pelaa, elikkä Pro 1 Dragon Swovs. Ja tätä Swovsia ei tarvitse kirjoittaa, koska se on mun klaanin nimi. Ja mä haluaisin sen vaan siihen sen takia, että sinne ei pääse ketään tyyppejä. Ei se maksanut kuin 10. Hello AR. Sattuko tämä? Taisi sattua. Hänkin taitaa olla klaanin nuopi. Hello. Mitäs tehdä vaikka? Ja amräkki. Miksei ihan mielellä oteta amräkki paskaksi? Oh my god, tää puoli me ollaan niin hävitty. Tuutko kurkistaa? Terve.
Joo, GG tää puoli. Mun tykki lataa ihan liikaa. Ja toikin tosta kuolee kohta. Saadaanko edes yksi tykki vähemmäksi? Nika. Trakki. Jumala. Noniin, GG. Mä oon hävinnyt. Mulla tullaan perseestä, mulla tullaan kaikkialta saadaan. Jep. Pam. Joo, ei mitään. 18 helttiä. Sitten vielä postgreenit. Elikkä tästä tuli trackia, sitten 2 havaintoa ja 4 laukaisua. Steam Scoressa oltiin lämällä, come on, no 4. Ja 5 tonnia jäätiin voitolle. Okei, se oli ihan perus huono battle. Joo, ja seuraavassa battlessa. Oon mä pelannut tässä mapissa, kun tää on vaan uusi. Joo. Tää on Platoon UB taas laittaa chattit. Ihan paskaa tee. Yes. 0 PC tai IG. Revi siitä senkin. Joo, eli tämmöisellä tankilla pelataan näin. Mä oon India niin nopeammin. Vasta vittu. Mä en ymmärrä minkä takia ykköstiereissä tai jossain pikkutiereissä kaikki hyppää tosta niinku alas. Nyt niin tyhmää. Shut up. Nigga. Tänne tehdään sairaan. No niin, ja nyt toi sanoo noob tam. Vittu tiimi. En kyllä sanoisi, että kauhean noobi tiimi, jos se ite kuolee. Nope. Scouting is my life. Nigga. Okei. Sitten aletaan tyhjentää lipasta. Tai sitten ei. GG. Tuppa tänne. Joo, moikka. Mä lähden. Miksi Artit yrittää ampua mua? Tänne miksi Arti? Onks mulla grafiikat täysillä? Ei. Lola. Sanokaa, että millä tavalla mä pidän noita grafiikoita, että pidäks mä tälleen tausilla vai millä lailla mä pidän näitä. Mulla on ihan sama periaatteessa. Paitsi en millään. Medium on se niinku pienin. Kuinka on pitkä tästäkin videosta on jo tullut? 10 minuuttia. No eikä se ekaksi videoksi se 15 minaa riitä. Ja Arti posahtaako johonkin. Kuuluu ääni. Eiks mun
kuulla lennä noin kauas, vai mikä tässä on? Tumpas. Saatana. Sitten lähdetään vähän skauttaa tota E25, et silleen, et kuollaan oikein. Kuollaan, hei tuut sä. Nope. Tuolla on KV1. Oi oi. Oi no. Oh fucking no. Oh no. Jos. Päästiin piiloon. Oi dingi. Bounce. Ouch. Come on. Homo. E25. Oliko se tossa puskas? Haista vittu. Sitten vielä AMX12 TP-lin. Ne on postgreenit. Elikkä 1 osuma. Ihan helvetin onne. Trackia. Ja yhteen sitten 2 osuma. 140 lämää. Ja damage assistentti on tonni. Ja tässä tää vittu meni ihan perseelle. Silti voitto. Ja saatiin 2 tonnia expaa. Joo, mutta tää video oli tässä. Moro.